Ei, me pitää lähteä mitä issuta tekemään. Joo. Tää saman tien toimistolla. Joo, mennään tästä vaan. Mä otan penaan messa. Missä pena? Fysiikan luokka. Sami, tuu takas. Metrakin mukaan pena näyttää sillä vaan fysiikan luokassa. Sinne siis. Mitäs pena siellä? En mä tiedä. Pena. Hei, kato tota. Viimeinen moka pals. Ei enää ikinä. Tuommoinen mokki huomiset. Menikö rikki? No meni. No vois. Voi herra, mitä muuta täälläkin on? Älä hei juhannuksen vietti.